Okei, eli moikka kaikille. Ja tänään mä Elli rakennan legoja, tai niinku legoista vähän kaikkea. Ja jos te ihmettelette, miksi mun ääni on vähän tämmönen kipeä, niin mä oon ollut vähän kipeä tuossa. No tässä viime viikolla. Nyt me voitaisiin aloittaa noilla legoilla. Ensimmäinen vaihe on heittää tämä pois. Näin. Mistäs me aloitetaan? Laitetaan ekana tämmönen sininen. Näin. Ja siis nämä legot on tämmösiä isoja legoja, ettei ne ole semmosia normeja tai semmosia. Koska yksi legokin on niinku melkein mun pään kokoinen ja joku ämpäri mahtuu niinku mun päähän melkein. Niinku tässä näkyy. Otetaan seuraava palikka. Ja seuraava palikka on tää. Ja mä tajusin, että tästä tulee niinku kaivo tai semmonen. Niinku tohon ympärille. Tuon sinisen ympärille laitetaan näitä harmaita. Niin laitetaan. Tää pitää saada tähän jotenkin. No. Näin. Nyt mä sain sen. Ja sit vaan laitetaan tohon ja tohon lisää. Noin. Nyt mä sain laitettua noin kaikki tohon. Ja nyt laitetaan se ämpäri. Toi pitää rakentaa. Mä sain nyt ton ämpärin koottua. Niin laitetaan se tohon. Noin. Ja tässä välissä hodari naamaan. No niin, nyt laitetaan kukkasia. Noin. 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 Sitten on tommonen keltainen leppäkerttu. Sitten tommonen lasi. Sitten vielä tommonen viimeistelyksi. Ja sitten se onkin valmis. Tadaa! Kiitos kun katsoit tämän videon ja moi moi!